Meidän kanssa pelattiin torstaina Parkkerilla Omegastadionilla. Minkälainen fiilis sinulle jäi itselle tuosta taas kattomusta? No tietenkin päällimmäisenä on se tietenkin harmitus, ettei saatu siitä sitä toivottua tulosta, että ennakkoa tiedettiin, että Tanska on erittäin kova varsinkin kotona, ja haaste oli suuri, mutta tietysti se harmittaa, ettei sitten saatu sitä tulosta haettu sieltä. Parkkenilla oli iso joukko suomalaisfaneja, vajaa pari tuhatta yhteensä siellä, aika hyvin peitsen toisen päädyn. Minkälaista oli pelata tuollaisen vierasfaniryhmän edessä? No totta kai se on ihan huikea tähän niin moni suomi-fani vierasottelussa. Se oli iso tuki meille ja oli muutenkin siisti pelata täpötäydellä stadionilla. Toivottavasti nähdään myös paljon suomi-faneja täällä meitä tukemassa. Seuraavana Pohjois-Irlanti sunnuntaina vastassa täällä Belfastissa. Miten palautuminen tuosta taaskauttelusta on sujunut ja miten valmistautuminen on lähtenyt käyntiin? Hyvin on sujunut, että eilen oli vielä kevyet treenit siinä aamulla. Sitten oli matkustuspäivä tänne Pohjois-Irlantiin ja nyt alettiin vähän katsoa klippejä Pohjois-Irlannista, keskittyä siihen matsiin, ja tänä illemmalla on sitten valmistava treeni, että kaikki on kyllä sujunut hyvin siinä. Pohjois-Irlanti tunnettu ainakin suoraviivaisena henkinä, mutta miten sanoisit, että tämä ero eniten Tanskasta, millaista ottelua sä odotat sunnuntaina? Tietenkin tulee olemaan tosi fyysinen matsi, että Tanskalla on ehkä enemmän taitavampia pallollisia pelaajia, mutta sitten taas Pohjois-Irlannilla on varmasti kookkaampia ja fyysisempiä pelaajia. Siitä tulee varmasti haastava ottelu sen osalta, että tulee paljon kaksinkamppailuja ja kakkospalloja ja tosi suoraviivasta pelaamista heiltä. Se tulee olemaan kyllä iso haaste meille.